hevosvoimaa. Kotikenttänä on Vilnius International Airport Lituaniassa. Ja vuosittain tuo kone, kun lentää, niin totaalituntia tulee koneesta 50. Sillä yhteensä tuo koneella on Jyrki sillä. Ja nyt Jyrkis lähestyy aloituskorkeutta. Ja hetken päästä kone pistää savut päälle ja kiepsahtaa siitä. Monenko spiraali? Nyt lapset tarkkana, osaatteko te laskea pidempään kuin minä? Ja kai se väistää maapalloa. Väistää. Hui, 25 spiraalia. Pystysyöksessä maata kohti. Tuli ihan kylmät väreet. Aika kova hermoinen litellinen mies. Syntynyt vuonna 52.